Tässä videossa mä näytän, kuinka tammipöytäpinta käsitellään Rubio Monocoat kovaöljyvahalla. Aluksi pinta pitää puhdistaa liasta ja pölystä. Puhdistukseen voi käyttää Rubio Monocoat Cleaner -puhdistusainetta. Ja nyt päästään sitten levittämään öljyä. Tämä on kaksikomponenttinen kovaöljyvaha, eli siihen mukaan tulee tuollainen kiihdytin, jotta pintakäsittely kuivuu nopeammin. Sekoitussuhde on 3 osaa öljyä ja 1 osa kiihdytintä. Tämän jälkeen öljy ja kiihdytin sekoitetaan keskenään hyvin. Öljyn alkulevitykseen voi käyttää tällaista kumilastaa, jolla saa hyvin nopeasti suurimman osan öljystä levitettyä pinnalla. Tässä vaiheessa suurpiirteinen levitys on riittävä. Lopulliseen levitykseen voi käyttää tällaista scrubby-padia tai sitten nukkaamatonta rättiä. Tärkeää on hieroa ympäriinsä tuo öljy ja pääsee kunnolla tarttumaan puuhun kiinni. Kannattaa käydä kaikki sivuutkin läpi. Sitten kaikki ylimääräinen öljy pyyhitään pois. Tässä voi ihan kunnolla hinkata tuota öljyä pois, että ei jää mitään epätasaisuuksia pintaan. Ja näin me saadaan upea ja kestävä pintakäsittely.